Iltaa. Tässä meikäläinen ulkoilee. Tulipahan ulkoiltua ja tollaista noin makka. Mulle tuli lappu, ilmoitus, että voitte noutaa postin. Että postilokeri, koska koodilla saa haettua, mutta ei saanutkaan. Kun se oli luikahtanut Ideaparkin postilokerikkoon. En tiedä miksi. Se on käynyt jollain postijakerilla kämmi, että se on sinne luikahtanut. Että vahingossa käynyt näin, niin tulipas tämmönen pieni iltakävely sitten tuonne postin suuntaan ja takaisinpäin. Tänne iltalenkki. En olisi muuten lähtenyt, jos olisin katsonut sitä postilappua, posti-ilmoitusta paremmin. Niin en olisi lähtenyt ulkoilemaan tähän saakutin myrskyiseen ilmaan. Onneksi täällä ei vettä tuu. Mutta välillä tuulee siihen malliin naamalle, ettei mitään rajaa. Tulipahan nyt pieni kävely sitten tässä näin, että saa sitä pizzaa poltettua kehosta pois, kun sitä tuli vedettyä sitä kasvislättyä naamariin. Niin paljon kuin napa vetää, niin saan sen sitten poltettua pois tuosta kehostani. Sitten mä sain sen aamuvideonkin luikautettua tonne YouTubeen. Se tuli nytten, kun aamulla se ei tullut. Mä 4 kertaa sitä yritin ja multa aika loppu laittaa sitä videoa YouTubeen. Näin. Ja nyt kun mä katsoin sitä tossa, kun mä menin kotiin, niin mä katsoin sitä videoa, niin se oli sieltä editti-ohjelma. Ei vastaan. Ja sit kun mä laitoin sen vielä viidennen kerran, niin sit se lähti YouTubeen se video. Ihan normaalisti. Joo, kyllä se jakso vaan temppuilla se editti-ohjelma. En tiedä mikä Steamissa oli, että se tekee, välillä noin Steamin ohjelmat tekee tolla, että ne ei toimi kunnolla noin Steamin ohjelmat sillain sitten, että yhtään en tiedä saanko mä sitä, minkälaiset mahkut mulla huomenna hakee sitä pakettia sieltä Ideaparkin suunnalta huomenna, mutta katsotaan, koska mä sen kerkeen hakee, meneekö lauantaille vai meneekö sunnuntaille vai koska se haetaan sitten. Olisi se hyvä nyt hakea nyt jo pois. Mut joo, ei tässä sen kummempaa, tällainen tapaus. Tämmöstä nyt vaan pesulle ja rauhoittuun keskiviikolle. Oikein loskasta ja märkää keskiviikon iltaa kaikille. Täällä sitä mennään ja tällaista, niin näihin kuvia, näihin tunnelmiin.